Ihmiset YouTube-kommentissa, kommenttikentässä, YouTube-kommenttikentän ritarit olivat erittäin huolissa siitä, että Aaron aivot eivät ole kehittyneet tarpeeksi, jotta hän voisi juoda ajahuaskaa. Ja täten on mahdollista nytten, että kun Aaro juo tätä ajahuaska juomaa, niin Aarosta tulee kehitysvammainen. Mutta sen riskin minä olen valmis ottamaan. No Aaro veti ainakin ihan syvään päätyyn kyllä. Aaro innostui juomaan vähän enemmän sitä tehtä sit. Käy ihan santsikuppe vähän liikaa kehkevää. Mä ymmärsin myös sen, kuinka tärkeä ihminen meillä on, vaikka me ollaan oltu tässä jopa eron partaalla useampaan otteeseen. Siis ihan oikeasti niin kuin ollaan oltu, että nyt riittää, että nyt ei pystytä enää olla. Mutta on se nyt saatana, kun ei me osata edes eroa, niin sitten on vaan, sit se on vaan pakko tulla toimeen ja selviytyä sitä ongelmista. Ja sitten lähtee tää keltainen lippis, ei kyllä yhtään niinku mätsänyt tähän, mutta se oli Elmon lippis. Mulla ei ollut lippis, sitä piti saada mikrofonille joku hattu. Niin Heimomme on kasvanut taas yhdellä, Anniina. Ehkä jotkut muistaa Anniina Subathonista. Ja huomenna kasvaa taas yhdellä. Eli tänään on lauantai-ilta, kello on jotain noin 6. Me ollaan tultu nyt ajahuaskaa seremoniaan, minä, Elmo ja Aaro. Ihmiset YouTube-kommentissa, kommenttikentän ritarit olivat erittäin huolissa siitä, että Aaron aivot eivät ole kehittyneet tarpeeksi, jotta hän voisi juoda ajahuaskaa. Ja täten on mahdollista nytten, että kun Aaro juo tätä ajahuaska juomaa, niin Aarosta tulee kehitysvammainen, mutta sen riskin minä olen valmis ottamaan. Koska näin ei tule käymään. Ajahuaskaa voi juoda vaikka lapset. Mä en ymmärrä, mistä se ajatus tulee. Tää on tosi hardcore juttu. Tää tulee olemaan 80-vuotiaat mummoja meidän kanssa juomassa tota litkua välillä. Että tää on ihan ok ihmiset, että chillatkaa. Oli vähän huolestuttavan näköistä kommenttia siellä aikaisemmissa jaksossa, mutta ei siinä mitään. Ihmisillä on mielipiteitä ja näin edespäin. Ja täältä reissusta sitten me lähdetään suoraan hakemaan seuraavaa kommunilaista. Eli lentokenttä tuossa tunnin tai 30 minuutin ajomatkan päässä, niin me sitten valvotaan tai nukutaan hetki aikaa täällä seremonian jälkeen. Sitten me varmaan ehkä otetaan Uberi kentälle, johon Melissa tulee, koska Melissa ja Anniina ei jää tänne seremoniaan. Ne lähtee tekemään tyttöjen juttuja, mitä ikinä se tarkoittaakaan. Niin Mellu tulee sitten hakemaan meidät sekä Rikun lentokentältä huomenna aamuna. Uber girl. Ja on myös tilanne, että meidän kissa söi ilmeisesti myrkyllisen hämähäkin viime yönä. Niin aika kovalla vauhdilla eilen vietiin sitä tänne Florianopolikseen, tänne lähelle eläinlääkärin. Osi selviää kyllä, mutta tilanne oli aika paha, että kuumetta oli paljon, paskat tuli, kuset tuli oksensa, se oli vaan ihan kurkku turvonnut, se ei saanut happea. Mutta kiissa selvisi, joten kaikki hyvin sen puolesta. Okei, tänään on ihan makea juttu. Tänään tuossa bonfire, eli tää on uusi juttu. Tätä ei ole ennen tehty täällä, tai on varmasti, mutta siis aiku tuntuu hyvältä, että varpasilta, nurtsilla maadottumassa. Mutta tänne on tulossa nyt niinku nuotio seremonia. Meikäläisellä on semmonen 20 senttiä pitkä arpi mun selässä noiden valkoisten tuolien takia. Mä tarvin vähän vahvemman tuoli. Oh, näet sen mun arven tänään? Joku tollanen pitää. En tarvi selkänoja, kyllä on parempi olla hyvässä asennossa. Täällä on jotain koristeitakin. Siinä on Mikael. Joku lohikäärme. Tuosta mulla mitä hajuu. Mutta joo. Täällä on niinku 8-vuotisjuhla. Nytte niin. Saadaan vähän niinku spessumpi kokemus. Better by day
on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Days me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla kuntosalilla, jolla me kasvataan lihasmassaa, nostetaan voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan. Ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venytellään meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Days. Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä, jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilman kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katsot miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain 1 euron päivässä. 1 euron päivässä, jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli koska sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan, kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus, mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä, mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tämä appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen, katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nämä tekniikat, nämä treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day-haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile. Onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa, anna mä autan sua treenien suhteen, mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day -haasteen parissa. No niin, sitten on selvitty seremoniasta. Oli todella pitkä seremonia, vähän normaalia pidempi. Aivan mahtava seremonia, opin paljon asioita. Ja koska tää on test diaries ja päiväkirjat, ja mä haluan dokumentoida päiväkirjamaisesti ihan myös itselleni, mutta myöskin teille toki, niin mä avaan nyt asioita, joita mä tässä seremoniassa itse opin, ja voidaan katsoa myöhemmin tänään, kun ollaan kotiuduttu ja vähän levätty, että haluaako Elmo ja Aaro kertoa omista kokemuksista vai jättävätkö he kaiken oman kokemuksensa itselleen. Jos he haluavat jakaa niitä, niin ne voivat mahdollisesti jakaa niitä tähän jaksoon ihmiselle kuuntelevaksi, mutta itsellä on ollut tosi vaikea aikaa. Luovuin kilpakehorakennuksesta tuossa. On ollut todella paljon parisuhdedraamaa. Eläimiä ollaan jouduttu, koska eläinsairaala jatkuvasti on ollut kaikennäköisiä ongelmia. Lähellä piti tilanteita. Kiirettä. Stressiä, ahdistusta ja kaikennäköistä tällaista ollut, jotka kuuluu tietysti elämään. Ja mä itse opin tänään tässä seremoniassa sen, että mun pahin ongelma on riittämättömyyden tunne. Mä en ymmärtänyt sitä. Ja aina mä välin mietin, että riittääkö tämä, mitä mä teen tai ansaitsen ja touhuan ja kuinka ahkera mä oon. Ja mulla on toki taloudellisia vastuitakin monesta ihmisestä ja eläimestä ja kaikesta tästä. Ja
paketin pitää pysyä kasassa vaikka mitä tapahtuu, koska laskut tippuu postiluukusta ja monet ihmiset ja eläimet osoittaa minua sormella sen ja tulee hoidettua. Ja jos joku eläin loukkaa itsensä, niin kuin on loukannutkin, niin se on minun vastuulla se, että meidän pankkitilla on esimerkiksi rahaa viedä se eläin sairaalaan. Meillä on varmaan 2000 euroa tässä eläinlääkäreihin tässä kuussa rahaa pelkästään niihin. Se on mun pahin ongelma. Riittämättömyyden tunne. Minä en riitä. Enkä mä riitäkään yksin. Mä en riitä. Mä tarvitsen Melissaa. Mä tarvitsen mun kumppania siihen. Sekä mä tarvitsen näitä ihania ihmisiä, jotka on tulleet tänne omaa hyvyyttään auttamaan meitä ja tekemään meille tätä hommaa täällä oppimaan, kokemaan Brasiliaa, mutta ennen kaikkea he ovat tulleet omaa hyvyyttään auttamaan meitä tekemään töitä, hoitamaan eläimiä ja farmia. Ja mä tarvitsen näitä kaikkia ihmisiä. Et joo, mä en välttämättä yksin riitä, mutta mulla on paras mahdollinen perhe tässä ympärillä. Olen myös itse asiassa viime aikoina todella paljon ollut yhteydessä mun omiin vanhempiin videopuheluissa. Olen soitellut itkien vanhemmille, että nyt on paha olla, mä en tiedä mitä mä teen. Nyt on parisuhdeongelmia, mitä mä teen. Ja he ovat auttaneet myös. Toki niin kuin perhe auttaa aina. Ja se on hienoa, että mulla on niin hieno perhe, hienot vanhemmat ja hienot ystävät ja kommunilaiset, heimolaiset, perheenjäsenet, ketä nämä nyt on täällä. Millä nimikkeellä me nyt ikinä halutaan niitä kutsua. Ja lisää tuloja. Mä opin myös sen, kuinka huono aviomies mä oon ollut Melissalle. Mä oon ollut hirveäkin ihminen, mutta se on kohdistunut siitä, että mä oon ottanut niin ison vastuun ja stressin ja fokuksen vaan siitä riittämättömyyden tunteesta siitä, että mun täytyy tehdä toimia ja suoritua 16 tuntia päivästä non-stoppina. 7 päivän viikossa, 30 päivän viikossa, ei välipäiviä, ei lepopäiviä, ei vapaapäiviä. 16 tuntia mennään aamustyöhön, tehdään, touhutaan, toteutetaan. Niin mä en ole pystynyt siinä fokuksessa ja siinä pyörämyrskyssä huomioimaan ja kuuntelemaan ja oikeasti ymmärtämään mun kumppania, josta on syntynyt meille paljon parisuuden riitoja. Mä ymmärsin myös sen, kuinka tärkeä ihminen Melissa on, vaikka me ollaan oltu tässä jopa eron partaalla useampaan otteeseen. Siis ihan oikeasti niin kuin ollaan oltu, että nyt riittää, että nyt ei pystytä enää olla. Mutta on se nyt saatana, kun ei me osata, ei me osata edes eroa, niin sit on vaan, sit se on vaan pakko tulla toimeen ja selviytyä niistä ongelmista niin hyvässä kuin myös pahassa. Meillä on ollut paljon hyvää. Uskomaton yhteinen matka. Nyt on ollut vähän pahaa. Siihenkö se loppuu? Ajatellaan vähän ongelmia. Ei. Siitä me opitaan, siitä me työskennellään ja tehdään sitä parempi. Meillä on paljon hienoa tulevaisuutta tulossa yhdessä ja mä en malta odottaa kaikkia niitä kokemuksia ja seikkailuja, mitä me saadaan yhdessä toteuttaa ja kokea. Meillä on hieno perhe, unelma, farmi, uskomattomat maisemat, joihin mä voin herätä joka päivä. Joka päivä on kesä, aurinkoa, lämpöä, onnellisuutta ja eläinten keskellä olemista. Se on tosi aito elämä mun mielestä. Mä nautin sit tosi paljon, koska mä ennen asun kaupungissa, mä en tykännyt siitä. Ja kaikki ne kaupungin stressit ja hälinnät, joista mä oon itse asiassa nyt viime psykedeen reissussa myös oppinut lisää, että kuinka paljon stressiä ihmiset oikeasti voi saada jossain ostoskeskuksen vaan piipityksistä ja signaaleista, mitä ei normaali ihminen ymmärryksä menee sinne. Mutta mä menin yksi päivä psykedeeleissä ostoskeskukseen ja se oli mun elämän yksi hirveämpiä kokemuksia. Mä tajusin, millainen stressin ympäristö se on ja kuinka alitajuisesti vaikuttaa ihmiseen, joka sinne menee ilman psykedeeleja, mutta se ei ymmärräkään. Mä ymmärsin, kuinka tärkeää luonto on. Mä ymmärsin sen, kuinka tärkeää sun on oikeasti maadottua nurmikkoon ja ottaa kengät pois, muovikengät pois ja tuntea se energiamaasta. Ayahuasca on mun uskonto. Tää on mun maailma. Tää on elämän lähde.
ihmiset ei ymmärrä, mitä se on todellisuudessaan ennen kuin on sitä useammat kerrat käynyt kokemassa ja sen jälkeen integroinut ne opit myös omaan elämään. Ihmiset kuvittelee, että se on jotain trippailua, mikä useasti myös pilaa sen psykedeelin aatteen. En mennä vähän näkemään lohikäärmeitä, kun vedetään vähän jotain substanssia, vaan mitä ajahuaska on, niin mä oon itkenyt täällä kuin lapsi täällä nurmikossa. Mä oon pyytänyt ihmisiä, että voiko joku vittu halaa mua, kun mulla on yksinäinen ja paha olla tässä hetkessä. Riittämätön tunne. Halatkaa, koskeeks joku mua, anna mulle hali. Ja sitä on ajahuaska, eikä se, että sä menet trippailemaan ja näkee jotain vittu muumeja ja puutarhatonttuja tonne, tiedät sä. Tämä on itsensä oppimista, tutkimista ja yksi ajahuaskareissu voi korreloitua jopa vaikka tuhansiin terapiaistuntotunteihin. Ihmiset käy terapiassa avautumassa ja ne vuosien jälkeen pääsee sit vähän eteenpäin elämässä, mutta ajahuaska on sitten vähän intensiivisempi ja sitten siinä tulee niinku niitä oppeja. Ja mitä se ajahuaskana esimerkiksi oli, niin ensimmäisen kupin jälkeen multa otettiin kroppa pois käytöstä. Ihan täys neliraajahalvaus. Mä en pysty liikuttamaan mitään mun keossa. Mä pystyn just avaa silmät puoleen väliin. En pysty yrkäs liikuttaa silmän mun. Ihan semmonen unihalvaus. Ja silleen otetaan niin kuin, että no niin, nyt mä otan sulta sun kehon pois. Okei. Nyt sä makaat siihen kuin mikäkin toukka. Miten sitten? Onko sulla vielä hirveän egoistinen olo? Näytä mulle, mitä sä pystyt tehdä. Pystyt sä ryömiin? Et. Sä et pysty edes ryömiin. Se on aika hyvä egon pudotus, kun sulta otetaan niin tästä riveleskiin, heitetään tuohon maahan ja sanoo, no niin, koetapa vähän liikkuu. Ajat liikukaan. No niin, sä et ole yhtään mitään. Sä et ole yhtään mitään. Nyt kuuntelet, kun mä sulle kerron ja se ajahuaska kertoo sulle, niin mitä sun täytyy tehdä. Se näyttää sulle sun trauma ja sä käyt sen läpi väkisin, halusit sä tai et. Ja se voi tuntua aika pahalle joskus. Ja siksi välillä itketään. Ja siksi sinulle tulee paskat housuun. Ja siitä sä oksennat. Mutta kun sä selviit sitä, tai aina sä selviit sitä, mutta kun sä palaudut. Okei. Okay. Mä ymmärrän nyt. Mä sain suunnan elämääni taas. Mä näen ne virheet, mitä mä olen elässäni tehnyt. Nyt on aika korjata. Mä näen ne omat virheet. Ja mulla on paljon anteeksi annettavaa tässä, tai pyydettävää, että mä oon toiminut omalta osiltani monessa asiassa väärin ja okei, okay, mä näen, mä otan kopin. Mä muutun, mä korjaan nämä virheeni. Kiitos, että näytit ne mulle väkisin, koska vaikka niitä yritettiin mulle näyttää, niin mun ego kuuli sen, mä kuulin sen, mutta en mä ottanut sitä vastaan. No sä, vittu, mä oon testat, you know. Fuck you. I'm all good. Sä oot testotimo. Ota tuosta kuppia ajahuaskaa. Wapaa! No, testotimo, liikus nyt siitä maasta, et liikukaan. No niin, nyt kuuntelet. Tätä on ajahuaska. Erilaisia kokemuksia toki on. Mä oon nähnyt kaiken näköisiä. Mä oon ollut lukuisissa kymmenissä seremonioissa ja oon käynyt intiaanien tai alkuperäiskansalaisten seremonioissa, on käynyt Santo Daime seremonioissa, on käynyt täällä Vakantankan seremonioissa, erinäköisissä, erityylisissä, ja jokainen ajahuaska kokemus on myös vähän niin kuin uniikki ja ainutlaatuinen, en ikinä ole samanlaisia, vaan aina tulee uutta. Sun elämässä tapahtuu uusia juttuja, joita sun täytyy mahdollisesti itse sitten, tai kun sä elät sun elämää, niin sieltä tulee ärsykkeitä, sieltä tulee tilanteita, sieltä tulee ego alkaa nousee takaisin. Ihmisessä sanoo egon kuolema, mutta ei sitä egoa voi tappaa. Sä voit sen egon niin kuin laskea. Mä sanon, sä voit laskea egon. Mutta se ego nousu tulee alkaa kehittyä heti takaisin siinä vaiheessa, kun saat sun kropan takaisin. Okei, no niin mä pystynkin kävellä taas. Eli jokainen seremonia riippuu toki seremoniatyylistä, se kokemus riippuu seremoniatyylistä ja se kokemus
riippuu siitä, mitä sä oot tehnyt aikaisemmin sun elämässä, kuinka fine sä oot. Mulla on ollut semmosia seremonioita, että mä oon ollut niin kuin useamman kerran ajahuoskassa ja mä oon laittanut opit integroinut ne elämääni. Ja se mä oon mennyt ajahuoskaan ja mä en välttämättä joutunut käymään mitään terapiaa, vaan mä oon ehkä enemmän saanut energiaa, iloa ja visioita ja hyviä juttuja, että se ei ole mitenkään synkkä tai surullinen kokemus. Vaan se on ollut yhtä juhlaa. Että sekin voi olla, että aina kuvitellaan, että se on kauheaa tai rankkaa, näin ei se aina ole. Mutta se voi olla rankkaa, jos sulla on trauma, se voi olla rankkaa, jos sulla on myrkkyä itsessäsi, josta sun täytyy puhdistautua. Että tätä on ajahuoska, tätä on mun uskonto, tää ohjaa mua. Mä seuraan niitä oppeja. Jos mulle näytetään jotain, että sun täytyy tehdä näin, niin mä en väitä vasta ikinä. Esimerkiksi mulle näytettiin aikoina, että Timo, sun täytyy mennä lähteä Suomesta maailmalle. No, all right, no sit mä vissiin lähden. Sit mä myyn kaiken lähin. Kuinka moni tekee ton saman itse. Että jos sä saat vaikka psykedelikokemuksessa viesti, että lähdetpä nyt vaikka Afrikkaan, niin lähdet Afrikkaan. Mä lähdin samaten, mä tottelen, mä kuuntelen. Sit mä kunnioitan tätä asiaa niin paljon. Että se ei ole vaan, että mennään vähän trippailemaan, vaan ei, kun tää on opiskelu, tää on perspektiivin laajentamista, omien virheiden näkemistä, oman elämäntien ohjausta. Tätä on ajahuoska mulle. Mutta tämmösen mä haluaisin tallentaa. Seuraavaksi lähden sitten herättää poikia tuolta. No. Ollaan sitten pikkusen väsyneitä. No miau. No niin, miau. Käydään herättää pojat. Sitten otetaan Uberi ja lähdetään lentokentälle, jossa meillä on vastassa sitten Melissa auton kanssa sekä Riku. Uusi kommunimme jäsen, uusi perheemme jäsen. Ihmiset on mennyt vähän henkseleihin noista kommunista, että ei ollut kommuni. No se on vaan sana. Mitä jos mä käyttäisin sanaa perhe? Meidän perhe kasvoi. Ei tulisi noita ihme YouTube-ritareita kirjoittaneet kommenttikenttä, että joo, ne kommunit toimi. Me vaan keksittiin sana kommuni. Mitä jos olisi vaikka ugala bugala se sana? Niin kukaan ei lässyttäisi yhtään mitään vastaan. Mutta mä tykätään jostain syystä tuosta kommuunitermistä. Me mietittiin silloin ekoin päivin, että millä me aletaan kutsua. Niin me ollaan sanottu sitä heimoksi tai kommuuniksi. Meillä on WhatsApp-ryhmä nimeltä Heimo ja se on kaikki meidän Heimon jäsenet. Ugala bugala. No, niin mennään hakemaan Heimo uusi jäsen lentokentältä ja toivotetaan se lämpimästi tervetulleeksi, vaikka me ollaan kaikki ihan paskana. Aaro joi vähän isomman käden sitä ajahuoskaa. Se otti vähän, siellä oli vissiin vähän rankempi meininki, mutta se on elämänsä iloissa ja onnessaan tuolla kyllä ollut tänään aamulla. Että on kyllä. Ja Aarosta katosi jäykkyys eilen. Ehkä se on ollut koko ajan täällä, kun se on ollut, niin se on ollut vähän semmoinen, tiedätkö, vähän sellainen vaisu. Vähän sellainen, että missä vitussa mä oon? Täällä on joku vitun testotimo, tiedätkö, niin. Nyt se oli, mä näin niinku sen Aaron, että se oli, nyt se oli chillisti. Nyt se oli kaverien perheen luona, se on hyvin kaikki, siellä on tosi hyvin kaikki, että meillä on ihan mahtava porukka täällä, ne on ihan huipputyyppejä, Elmo ja Aaro, siis ihan vitun mahtavaa. Mut nyt, 20 minuuttia melkein höpötellä, eikö lähdetä lentokentälle ihmiset. Kolme pientä elefanttia maassa. Siellä ne on. Tittiri. No, nyt sä Aaro sun uuden veljen. Oot sä innoissas, kun sun uusi veli tulee? Kolme pientä elefanttia saapuu. Terve. Moro. Moro. Hauska tavata. Hauska tavata. Ihana lempeä energiaa tuli kyllä riittää heti. Moi.
Ja perhe kasvaa. Näkee kyllä, että elämä ja energia vaihtaa kaikkien naamasta. Onneksi alkaa. Eikä olla aikamoinen. Joo, kaiken näköistä. Oi vähän Eikö kannattanut mennä? Welcome to our planet. No Aaro veti ainakin ihan syvään päätyy kyllä. Aaro innostui juomaan vaan enemmän sitä tehtä sit. Käy ihan kesantsikuppe vähän liikaa ehkä vähän. Loistavaa. Joo. Mahtavaa mehua. Heimo liikkuu. Heimomme liikkuu kohti Indiana Jones -haastetta. Ja kukaan näistä ei tiedä mikä on Indiana Jones -haaste paitsi Elmo. Elikkä tää seuraava tapahtuma. Ette sä tiedä yhtään, mitä tästä tulee. En silti ole hämähäkkikampanen, tuli vaan sanoneeksi. Me menemme plantaasien pyhään maahan, mutta ennen kuin me saavumme sinne, meidän täytyy kohdata syvimmät pelkomme. Mitä kuulostaa hiitillä? Kohta kuulee kiljumista. Tai jos kuollaan, niin me kuollaan kaikki yhdessä, niin se on sillä tavalla niin kuin kevyempi juttu. Okei. Indiana Jones. Wow. Mä oon liian painoinen. Meillä on juoksee. Okei, lopetetaan. Me tultiin yöllä, kato. Tuli läpi, niin tää on täynnä kaikkia tappavia hämähäkkejä, että se hämähäkki se ettei vaan niiden läpi vaan meni yöllä, se tuns vaan. Keinu itsestään koko ajan. Mustia lehmiä, ootteko nähneet mustia lehmiä ennen? Siinä on banaanipuit. Kunnon plantaasit. Eikö ollut hauska? Oli hauska. Oli se. Heilu. Siellä on hyvät setit jollain.